jatketeko matkaa vai? Mitä? Jatketeko matkaa vai lähtetekö? Joo, joo. Voi. Ja ne meni tietysti vihollisen puolelle. Vaatii jamme vielä toisen työ, kun oli niin huono se eka. Mä menet sitten saatamaan. Se oli tuossa ihan sängellä vai tuo heidän? Ihan tuossa, no missä toi kulkee nyt. Ei vaan, tosi lähellä. Edetään on tuolla fotopuolella. Mikko kyllä painaa. Vähän myöhästyy tuli kameroita. Mitä siitä lähti? Kyy Pairvi ennen kuin Pairo tuli auki. Missä sun kamerassa? Se on vieläkin se putki rikki ja okay. Pätkällä oikein sammuu. On siellä jotain. Siellä on seisonta. Oh. Ja ju tuolla. Siellä joku seisonta. Joo, ukkonen. Ukkonen käy. Joo. Mies menee perään yhtä lujaa. No se ei, kun ei yhdellä kattiin tätä, niin se voi olla aika todennäköistä. Ihan hyvä.